Uusi viikko on alkamassa. Hyvää huomenta ja tervetuloa Ylen aamuun. Oikein hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Myöhään eilen illalla tulleen tiedon mukaan Yhdysvaltain entinen presidentti Joe Bidenilla on todettu eturauhassyöpä. Syöpä havaittiin perjantaina ja diagnoosin mukaan kyseessä on eturauhassyövän aggressiivinen muoto, joka on tehnyt etäpesäkkeitä luustoon. Bidenin kanslian mukaan syöpä näyttäisi olevan kuitenkin hormoniherkkä, joten se on mahdollista hoitaa tehokkaasti. 82-vuotias Biden on saanut jo paljon paranepian toivotuksia ympäri maailmaa, myös presidentti Donald Trumpilta. Mutta nyt Elina, katse säähän. Millainen viikko meillä on alkamassa? No, tässä on maanantaina ja tiistaina hyvinkin lämmintä säätä, erityisesti maan eteläosassa. Tänään maanantaina vielä laajemmaltikin koko Suomessa ihan tämmöistä keväisen tai jopa kesäisen lämpimiä lämpötiloja. Eli tuossa illallakin on vielä hyvin lämmintä. Lämpötila on tuossa iltasella 15 asteen tienoilla hyvin laajalti ja yöllä on paikoitellen sitten yöpakkasta Pohjois-Pohjanmaalla ja hallaa sitten vähän laajemmaltikin. Niin, ilmeisesti nyt ollaan tilanteessa, jossa aamutkin alkaa olla jo vähän lämpimämpiä. No kyllä, se aurinko nousee sen verran aikaisin, että aurinko lämmittää ja lämpötila nousee sen auringon lämmityksen vaikutuksesta. Huomenna meille saapuu kylmärintama Suomen ylle ja samalla sää sitten viilenee koko maassa. Ja tämän viikon kylmin päivä on keskiviikko ja sen jälkeen sitten sää myös epävakaistuu. Eli loppuviikolla on sateista säätä tiedossa. Kun sanot kylmä, niin miten kylmä on kylmä tässä tapauksessa? No kaikkihan on suhteellista, että kylmä, pohjoisessa voidaan ehkä paikoitellen jäädä päivälläkin pakkaselle ja etelässä semmoista vähän reilu 10 astetta, mutta on se kylmää verrattuna siihen, jos tänään on 20 ja pohjoisessa 15, niin just näin. Miltä näyttää, kuinka kauan tämä kylmä rintama olisi nyt tässä Suomen yllä sitten? No kyllä se loppuviikkoa kohden taas sitten lämpenee, että viikonloppu voi olla taas hyvinkin lämmin. Tänään lähetyksessä puhutaan muun muassa siitä, millainen on Romanian uusi presidentti. Romaniassa nimittäin käytiin eilen dramaattiset presidentinvaalit, jossa vastakkain olivat laitaoikeiston George Simion ja liberaali Nikuson Dan. Ja Dan voitti EU-myönteistä Romaniaa on nyt sitten odotettavissa, mutta mitä se tarkoittaa käytännössä, siitä me puhumme tänään. Ja sen jälkeen täällä studion sohvilla puhumme siitä, kuinka yhtenäinen Eurooppa on, mikä on Romanian vaalien merkitys koko Euroopalle ja EUn yhtenäisyydelle. Oliko Venäjällä näppisä pelissä vaaleissa? Muun muassa näistä kysymyksistä keskustelemassa Valtio-opin yliopiston lehtori Heino Nyyssönen Turun yliopistosta ja Jean Monnet-professori Hanna Tuominen Helsingin yliopistosta. Ja lomakausi on alkamassa, joten massaturismi puhuttaa myös. Kyllä, puhumme massaturismin ongelmista. Pitäisikö kaikkien suosituimpia matkakohteita välttää? Massaturismin ongelmista ovat keskustelemassa Juho Pesonen Itä-Suomen yliopistosta ja Helsingin kaupungin matkailupäällikkö Niina Westerinen. Ja lähetyksessä on mukana myös toimittajamme Maija Salmen raportti Barcelonasta, jossa liikaturismi on kyllä todellinen ongelma ja saanut paikalliset erittäin häiriintyneiksi. Aiheena myös EUn ja Britannian väliset suhteet, nimittäin tänään järjestetään ensimmäinen huippukokous sen jälkeen, kun Britannia irtaantui Euroopan unionista, eli tämä Brexitin jälkeinen aika. Tältä tapaamiselta odotetaan aika paljon. Käytännössä siis yhteinen puolustussopimus ja kaiken näköistä muuta lähentymistä, mutta mitä se käytännössä tarkoittaa, mitä Britannia toivoo ja mihin EU on valmis, siitä me puhumme Britannian kirjeenvaihtajamme kanssa. Ja jälkihiessä ajankohtaisia urheiluaiheita, eli tarkoittaa tässä tapauksessa muun muassa jääkiekon MM-kisoja ja alkanutta yleisurheilukautta. Niitä ovat puimassa entinen keihäänheittäjä Mikaela Ingberg, toimittaja Pekka Holopainen ja työelämäprofessori Sami Itani. Ja Mikko, mitäs muita aiheita vielä? No, puhutaan ainakin yhteisestä sähkösopimuksesta taloyhtiöille, eli siitä on tiedossa säästöä. Mutta vielä yksi asia, mikä ehdottomasti kannattaa mainita, on se, että viikonloppuna kisattiin myös Euroviisuissa ja jälkipuheelta ei selvitty siitäkään. Joo, Itävalta vei viikonloppuna voiton Euroviisuissa, mutta Israel voitti kuitenkin yleisöäänet. Mikä tämän voiton ratkaisi tänä vuonna studiossa Euroviisuklubin puheenjohtaja Jouni Pihkakorpi ja Euroviisujen selostaja Mikko Silvennoinen. Nyt kello on 6:30. Mikko toimittaa uutiset.
Hyvää huomenta uutisista. Yhdysvaltain entisellä presidentillä Joe Bidenilla on todettu aggressiivinen eturauhassyöpä. Asiasta kertoo Bidenin kanslia. Biden sai diagnoosin perjantaina, mutta asiasta kerrottiin julkisesti myöhään eilen Suomen aikaa. Kanslian lausunnon mukaan syöpä on tehnyt etäpesäkkeitä luuhun. Kanslia kertoo, että syöpä näyttää olevan hormoniherkkä, mikä mahdollistaa tehokkaan hoidon.